Mä olen Juho Milonov ja mä olen näyttelijä. Mulle luettiin intohimoisesti ja paljon lapsena, ei ehkä nuorena enää. Nuorena rupesin sitten itse lukemaan, mutta niin kauan luettiin, kun itse vain halusin. Joo, teatterikoulussa oli oma kirjasto, josta sai lainata loputtomasti näytelmiä inspiraation lähteeksi ja opiskelumateriaaliksi. Ja oli myös tietysti kirjasto lähellä. Mä kävin silloin teatterikoulun, kun se oli Kulttuuritalolla, niin siitä Kallion kirjastoon oli lyhyt matka ja sieltä tuli myös lainattua vaikka ja mitä. Se kirjastonhoitaja olisi ehdottomasti supersankari, koska sellaista työtä mun mielestä kirjastossa tehdään. Olisiko hän supersankari sellaisen klassisen normaalin kirjastonhoitajan näköinen, mutta sitten aina kun kirja avautuisi tai hän se jollekin lainaisi, niin sieltä pilkahtaisi sellainen supersankarin viitta tai hahmo. Kirjasto ehdottomasti on tie teatteriin ja elokuviin. Elokuvan ja teatterin tekijän tulee olla mahdollisimman laajasti sivistynyt henkilö, joka voi ammentaa mistä tahansa maailman asiasta ja ne parhaiten ja se sivistys parhaiten löytyy juuri kirjastosta. Sanoisin voi. Ilman kulttuuria ei ole sivilisaatiota. Ja jos sivilisaation haluaa rikkoa, niin silloin kannattaa lähteä rikkomaan nimenomaan kulttuuria. Ensin kirja, ehdottomasti. Se on kantateos. Molemmat. Toivotan heidät tervetulleeksi molempiin sydämellisesti. Teette mittaamattoman arvokasta työtä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.